No niin, joo, täällä siitä toimitaan, että oikeesti, että ei tässä nyt ei mitään. Joo, tällaista tällä kertaa, että mitäs tässä nyt voi sanoa, että mitä maku on ihan kohdallaan. Ja tässä niinku maku nautistuta, että tuon sano, että ei voi missään, että voi sanoa, että ei jumalauta. Kattokaa mun olemusta. Mä oon ihan päissäni. Voin sanoa, että mä oon voin sanoa, että täällä ollaan päissään kuin apinat, perkele, saatana. Kattokaa nyt perkele, ei tässä voi sanoa muuta kuin tässä on mun tyylinen ottaa vähän damakea, mutta päissään kun ollaan apinat, niin lattiaan on tullut ton verran tohon tätä perkeleesti. Tonne meni tolla. Täällä keitellään puuroa. Täällä on puurot mennyt vähän vituiksi. Täällä ollaan kun mikäkin apinat vittu päissään. Täällä yritetään keittää puuroa. Täällä ollaan sekaisin kuin seinäkellot ja keitellään puuroa. Mitä kello on, mulle on sama, kun me keitellään täällä vähän kuin seinäkellot puuroa. Plus sitten se menkööt se keitelkööt tossa ja jumalauta, kattokaa tänne. Täällä on puuroaineet lentänyt kuin jokisen eväät. Täällä on jokaisessa paikassa. Tossa on vähän leipää ja tässä on vähän lattialla. Niin kattokaa tain lattialle. Perkele, kun täällä on lentänyt jumalauta. Tätä meidän niinku toimintaa. Täällä on niinku vähän kuin ei niinku sanotaan, että selvinpäin ei täällä olla, mutta tässä on vähän niinku ottaneena pyöritään täällä. Sen ei oo mitään selvinpäin. Jumalauta. Voi. Tällaista on maanantai-iltaa tai yötä, tiistaita, miten nyt sanotaan. Tällaista porisevaa toimintaa tässä nyt mennään. Että hyvää maanantai, kun tiistai yötä. Katsotaan tuonne kellon päin se tiistai yötä. On se tiistai. Ei tänne nyt Erkkikään näytä. On se tiistai. Kattokaas vaikka. On se tiistai. On se kello sen verran, että voin mä todistaa, että 2255. Mitä vittua se onkas sitten, mutta perkeleen kello, mutta ai. Tästä sitten leipähän sinne meni. Perkele. Suikoon, että tostahan leipähän sinne sitten menee tästä. Näin leipä ja tästä näin. Ai, kutkahan vittuun sieltä. Sinä olet jo sen nollalle ansainnut, perkele. Nollalle olet ansainnut. Näin just. Kari justiinsa. Ei tässä sen kummempaa. Tän mä vedän naamariin ja hyvää yötä kaikille. Niin älkää tästä sitten ruvetko hirveästi namisemaan, että nyt siellä vedetään yöllä hirveitä shottia ja naamariin tuosta hirveitä ruokaa naamariin ja niin olkaa rauhallisesti. Kyllä se teillekin joulunaamarit teille tulee, mutta me ollaan tästä vähän niinku puhuttu, että
ei, kaikille viina ei sovi, että ne, jotka ottaa viinaa, niin ne ottaa viinaa, ja ne, jotka ei ota viinaa, niin ne ei ota viinaa, ja meitsi ottaa viinaa, ja älkää nyt ruvetko heti räyhäämään, että sulle ei viina sovi. Eli minä otan viinaa silloin, kun minä otan viinaa, ja nyt minä olen ottanut viinaa, ja älkää ruvetko minua tuomitsemaan, että kun otan viinaa, näihin kuvia näihin tunnen.